Kalan kidukset. Kala hengittää kiduksilla. Kidukset sijaitsevat pään takaosassa ja ne ovat verenpunaiset, koska niissä on tiheä verisuonisto. Kala hengittää vedessä niin, että se ottaa veden suuhunsa ja puristaa veden kiduksien kautta ulos. Samalla vedessä oleva happi imeytyy kiduksiin ja niistä vereen. Kidusten tehtävä. Kiduskannen tehtävä on suojata kiduksia. Kiduskansi sijaitsee pään takana. Kiduslehdissä happi siirtyy vedestä vereen ja hiilidioksidi verestä veteen. Hengitys tapahtuu kiduslehtien kautta, jotka ovat kiinnittyneet kiduskansiin. Hengittäessään kala liikuttaa kiduskansia edestakaisin. Liike saa veden virtaamaan suusta sisään ja kidusraoista ulos. Kidushampaat siivilöivät pieneliöitä vedestä kalan ravinnoksi. Luukaloilla on kiduksia 4 paria, rustokaloilla 5 ja nahkiaisilla 7. Luukalojen kidukset ovat kiduskannen suojassa ontelossa. Kidukset ovat haaroittuneet kiduslehdiksi ja nämä taas kiduslehdyköiksi. Kidusten pinta-ala eli kaasujen vaihtopinta-ala on sen vuoksi suuri.